Hyvää huomenta ja tervetuloa tänne Latupirtille. Mä tulin tänne vörkkimään hiukan radioamatööriradioilla. Mun tuonne ICOMin 751 ja Jasun 817 tuossa mukana. Ja tarkoitus on pistää 80 metrille puolialto dipoli ja sitten 2 metrillä 70 sentillä tuommoinen J-tikku antenni tässä pystyy. Ja kello on siinä vähän yli 7, on se sitten hiukan 7:30 tulee kohta, niin aloitellaan nämä antennin pystytykset tässä ja sen jälkeen sitten päästään testailemaan, miten tämä radioasema tästä lähtee toimimaan. Tähän toin tavarat sisälle ja nyt on tarkoitus sitten tuohon pöydälle lähteä radioasemaa kasaamaan. Mä joudun vetämään sitä hiukan tänne päin tähän ovenpieleen, että tästä saadaan sitten johdot vietyä tuohon pihalle itse. Että tämmönen asema täällä on. Tää on ihan tämmönen autiotupa, josta löytyy sitten takka täältä tupasta ja siellä näkyy olla hiukan polttopuita ja sitten täällä on tämmönen pieni pöytä myöskin. Täältäkin pystyy yhtäkään tekemään sen radioaseman tuolla alhaalla tuommoinen kolo, mistä saisi johtoja vietyä. Ja sitten täällä on vielä kamina. Joo, jatkakaa vaan tuota historiaa. Mä tuon ilmaa ilmineerasin itseni tähän kuuntelurinkiin. Ei tässä mitään. Helsingissä on tavattoman kaunis aamu, voi hitto. Yö oli kylmä, mutta nyt on kaunis aamu, voi hiivasti. Linnut laulaa. Kuule, täällä on oikein kiva, että onko Lylyssä yhtä komia aamu? Joo, kiitos kysymästä. Sumua oli aamulla aika lailla, se on hävinnyt ja nyt aurinko paistaa jotain pieniä pilvenräippäitäkin tuolla on, mutta eilen täällä kyllä oli melko kuusta, että tuli vettä pitkän aikaa ja ukkonen kävi tuolla oliko se 3-7, sen ajan se pyöri täällä. Kyllä joo, että mä nyt näin kaunista on pitkän aikaa muistakaan. Mä ei mut oo historian enemmän lisättävä oikeastaan ole, mutta kyllä norskit, se on kiistatta selvitetty, että norskit meni tosiaan Islantiin, Grönlantiin ja sitten Labradoriin, että ei se nyt kuitenkaan ole tämä Amerikan löyte ei ole, mikä tämä että spanjuuri nyt sitten olikaan. Että kyllä norjalaiset kävi sitten jo ehkä vuonna 900, jotakin semmoista, niin spanjuuri, mikä tämä nyt oli sitten, tai jo alunperin olla, mutta italialainen, se löysi Amerikan, mutta ei se nyt ihan